oon Vilma Mä oon Liisa. ja tänään me lähdetään pyöräretkelle. Me käydään 3 eri paikassa. Kaikki löytyy Turusta. Let's go! Tässä on Iso Heikkilän tähtitorni. Täällä kuvan kauniilla kerrostaloalueella. Kerrostalojen keskellä on tämmöinen aarre. Niin, tähän ei ole mun ja Liisan ensimmäinen kerta täällä tähtitornilla. Ei niin, että me käytiin täällä ennen joulua. Mehän oltiin ihan, että jes, päästään katsoa tähtiä, mutta silloin oli niin pilvistä, että me ei sit niinku päästy sitä kaukoputkea hypistelemään, mut Jep. oli kuitenkin siis siistiä päästä tonne sisälle ja nähdä se kaukoputki edes. Kyllä. Ja siis meillähän oli ideana mennä niin kuin joku kerta sit sen jälkeenkin, mutta sitten oli ennen joulua niin kuin pilvisiä ja huonoja kelejä, niin ei sitten tullut käytyä, mutta kyllä me joku päivä vielä päästään tänne ihan Niin päästäänkin. tähtiä katselemaan. Tää on tällainen. Kyllä. Koska tää ei oikeasti näy täältä yhtään mihinkään. Tässä on vaan kerrostaloja ympärillä. Jep, tää on aika hyvin suojassa täällä. Missä me nyt ollaan? Kakolassa. Tää on ehkä mun lempparipaikka Turussa. Tai yksi niistä. Ei lemppari, mutta yksi niistä. Mut me ei mennä tonne vankilan viereen. Ja siis varmaan moni turkulainen kyllä tietää, mutta tossa on tommonen monttu. Kutsutaan Kakola Rivieraksi. Tai siis... Tai siellä on semmoinen lätäkkö, mitä sanotaan Joo. Rivieraksi. Vangit kävi siellä uimassa. Se monttu otetaan, eikö ne Kakolan tiilet oo tullut siitä? Ne on louhittu sieltä ja sit sille tuli vettä. Ja sit siellä on pelattu jalkapalloa joskus ja siis vangit on pelannut. Kuvattu muun muassa Rölli-elokuvaa. Joo, sekin! Totta! Sekin on sieltä tehty. Fun fact. Joo. Lähdetään kattoo. Let's go! Tässä on tää Riviera tosiaan. Oikein kaunis. Freshin näköinen lätäkkö. Tuolla näkyy ihan selkeästi. Ponnulauta. Ja uimapatja. Onko tää joku vanginvartijan koppi ollut joskus vai? Oh. Olen muuta. Missä? Tuossa seinässä. Tuossa oli aikaisemmin jalkapallokenttä, missä ne pelasi jalkapalloa. Niin tässä missä on rakennustarvikkeita nyt. Joo. Just siinä. Ollaan montussa. Keskellä monttua. Kyllä. Tää oli paljon kivempi silloin, kun tässä ei ollut näitä rakennusvehkeitä. Tässä on kans kuvattu se Rölli-elokuva. Se... En muista mikä niistä, mutta se missä on joku sirkuskohtaus. Joo. Niin se on kuvattu tässä. Seuraavaksi tällä puolella jokea. Eli siis toiselle puolelle. Siis tällä puolella.
varma, kun tää ei... Jos ihan oikeassa ollaan, niin tämä ei ole Marttia. Mutta siis... Ihan Martin vieressä ollaan. Kyllä. Tääkin on tämmönen kerrostalojen keskeltä löytyvä helmi. Et jos ei oikeesti asu tässä vieressä, tai jos ei oo eksynyt tänne, niin luultavasti tätä ei tule ikinä löytämään. Jep. Vähän semmonen tietäjät tietää juttu. Tässä on kello. Tää on siis nimeltään kaasukellon aukio. Kyllä. Ja täällä on pallo. Tämmönen kuolemantähti. Tässä nyt on tämmöistä koko vertailua. Liisa hengaa siellä pallon edessä. No niin, toivottavasti nautit tästä pyöräretkestä meidän kanssa. Meillä tulee nyt kesällä vähän harvemmin videoita, koska Vilma on Jyväskylässä ja mä oon Turussa, niin se on vähän vaikea tehdä Turusta videoita ilman Vilmaa. Kyllä. Mutta videoita kyllä tulee. Päästään samoihin kaupunkeihin editoimaan sinne samalla. Niin. Just näin. Kiitos kun katsoitte videon. Käykää tykkäämässä, jos tykkäsitte ja nähdään ensi videossa. Hei hei!